Maailman ikoniset monumentit sekä muut kohteet on aina kiinnostaneet mua kovasti, ja ne on syystäkin valikoituneet ihmisten suosikkikohteiksi. Yksi näistä ikiklassikoista on aina tuntunut olevan Pisan kalteva torni, joka nousi suosituksi, koska... No, se on kalteva. Niin, se on jännittävä miettiä, että puhuttaisinko tuosta tornista tänä päivänä, jos se ei olisi kalteva. Liittyykö tuohon torniin mitään muuta mielenkiintoista? Ehkä jotain tarinaa? No, itse asiassa siihen ollaan muutama myytti yhdistetty. Esimerkiksi romantiikan aikana alettiin kehittämään tarinaa, että aikanaan jättiläinen olisi muka nojannut siihen, ja sen vuoksi se olisi kallellaan. Legendaarinen tiedemies Galileo Galilei on myös usein yhdistetty torniin, sillä hänen kerrotaan tehneen tuossa tornissa kokeita osoittaakseen, että esineiden putoamisnopeus ei riipu niiden massasta, kuten antiikin Kreikan tiedemies sekä filosofi Aristoteles oli väittänyt. Tuota tarinaa pidetään kuitenkin satuna, koska Galilei ei ikinä itse ole ainakaan tehnyt mitään mainintoja tai merkintöjä tuosta tilanteesta. Tällä hetkellä tuota kaltevaa kummajaista pidetään kohteena, jossa originaalit ihmiset käy ottamassa valokuvia, joissa he ovat pitävinään tornia pystyssä käsillään. Mutta polttava kysymys, mitä mä oon jo aika kauan miettinyt, on, milloin Pisan kalteva torni tulee kaatumaan? Voiko se edes kaatua? Jos sä et sattunut tietämään, tuo torni on itse asiassa yllättävänkin vanha, jopa yli 800 vuotta vanha. Sen rakentaminen aloitettiin vuonna 1173 ja se valmistui vasta 200 vuotta myöhemmin. Hetkinen, 200 vuotta. Miten? Minkä ihmeen takia se on kestänyt niin kauan? Niin, tornin kallistuminen huomattiin jo sen rakentamisvaiheessa, eli torni ei ole koskaan edes ollutkaan suora. Itse asiassa se varsinainen mestariteos, minkä piti kiinnittää ihmisten huomion, oli Pisan tuomiokirkko, joka oli aikansa yksi kauneimpia ja vaikuttavimpia rakennuksia. Mutta sen sijaan vuosia myöhemmin tuomiokirkolle rakennettu kellotorni, joka oli täysi fiasko, täynnä suunnitteluvirheitä, nousikin paljon paljon suositummaksi kuin itse tuomiokirkko. Tää on jotenkin ajatuksen tasolla aivan käsittämätöntä mulle. Se tuomiokirkko on oikeastaan aivan upeen näköinen. Se on nyt mestariteos. Mutta jostakin syystä kukaan ei anna sille sitä huomiota, mitä se ansaitsisi osakseen, vaan sen sijaan me kiinnostetaan tästä tuhannen tornista. Se on huomion keskipiste vaan, koska se on kallellaan. Niin, kellotornia alettiin rakentamaan liian pehmeälle maalle, ja perustukset kaivettiin ainoastaan 3 metrin syvyyteen. Vaikea rakentaminen sekä Pisan ajautuminen sotaan kilpailevien kaupunkivaltioiden kanssa viivyttivät tornin valmistumista. Tänä aikana maaperä oli kuitenkin kerennyt tiivistyä, joka itse asiassa on auttanut tornin pystyssä pysymistä. Lisäksi tornia alettiin rakentamaan epäsymmetriseksi juurikin sen takia, että se voisi pysyä pystyssä. Sitä siis rakennettiin hiukan tällä lailla, silleen niinku banaanin muotoisesti. Sen sijaan jos tuo banaania muistuttava kaarre olisi tehty toiselle puolelle, joka on valmiiksi jo hivenen kallellaan, tuo torni olisi todennäköisesti jo kaatunut. Hyvin mielenkiintoista on myös se, että tuosta tornista ei ole jäänyt mitään tietoa, kuka on sen alkuperäinen suunnittelija, kuka sen on rakennuttanut. Todennäköisesti tuo kaveri oli niin häpeissään epäonnistuneesta työstään, että hän päätti jättää kokonaan mainitsematta nimensä. Ja itse asiassa ihan syystäkin se teki näin, sillä Pisan kaikki asukkaat ilmeisesti häpesivät tuota rakennusta niin paljon, että siitä ei juuri puhuttu siksi ääneen. Ja viimeistään romantiikan aikana, siinä joskus 1800-luvun tienoilla, tuo kalteva torni ja sen mysteerisyys alkoikin yhtäkkiä kiehtoa ihmisiä valtavasti, ja tänä päivänä se on yhä todella suosittu matkakohde. Mutta palataan vielä hetkeksi tuon tornin kaatumiseen. Jos tuo torni oltaisiin yhtäjaksoisesti pyritty rakentamaan, niin todennäköisesti se maaperä olisi säilynyt sellaisena pehmeänä, joka olisi nostanut riskejä siihen, että se tulisi kaatumaan. Joten itse asiassa tuo torni on tavallaan vielä tänä päivänä sattuman kautta pystyssä. Valmistumisen jälkeen tuo torni on vuosi vuodelta kallistunut enemmän ja enemmän. 1900-luvulla tornin perustuksiin tehtiin muutamia vahvistuksia, mutta se ei pysäyttänyt tornin kallistumista. Torni vajosi vuosi vuodelta noin 1,2 mm, ja tämän vuoksi se oli isossa vaarassa kaatua. Pahimmillaan tornin kaltevuuskulma oli jopa 5,5 astetta. Torni kuitenkin pelastettiin kaatumiselta vuonna 1990. Kellot hiljennettiin, torni suljettiin ja sen suoristaminen aloitettiin. Tornin alta poistettiin maata ja sen kulmaa saatiin pienennettyä. Tuo hanke valmistui vuonna 2001, ja tornin on itse asiassa jopa havaittu alkaneen suoristua itsestään.
tuo kulma onkin tänä päivänä muuttunut siitä 5,5 asteesta jopa 3,9 ja se suoristuu entisestään koko ajan. Ja hauska fakta, vaikka tuo torni näyttää yhä tänä päivänä kuumottavalta sen kaltevuuden vuoksi, se on loppupeleissä yllättävänkin jykevä. Erikoisella tavalla tiivistynyt maaperä sekä tornin uniikki rakenne suojaa sitä esimerkiksi taistelemaan maanjäristyksiä vastaan. Huomattavasti paremmin kuin moni muu normaali rakennus. Tuon tornin on ennustettu vuosien saatossa useita kertoja kaatuvan piahkoin, mutta tänä päivänä tuon tornin uskotaan pysyvän pystyssä vielä jopa satojen vuosien ajan. Joka siis tarkoittaa sitä, että tuo torni tulee todennäköisesti pysymään pystyssä jopa yli 1000 vuoden ajan. Sitä ei varmasti kukaan olisi aikanaan pystynyt uskoa. Saati halunnutkaan, jos ne ei tykännyt siitä. Tämä koko asia on musta vaan todella kiinnostava. Miettikää, tuo torni on muuttunut valtavasta fiaskosta tämän päivän yhdeksi mestariteoksista. Joka on itse asiassa myös tänä päivänä herättänyt spekulaatiota siitä, onko tuo torni alun perinkin rakennettu kaltevaksi tarkoituksella. Joten ehkä tämä olikin laskelmoitun juttu. Ehkä me saadaan tästä nähtävyys tai jotain. No, tälle teorialle on aika vähän kuitenkaan todisteita, joten siihen mä en itse ainakaan usko. Pisan kalteva torni on tänä päivänä toiminut inspiraationa useille rakennelmille, kuten vaikkapa Abu Dhabin Capital Gateille. Lisäksi tornia pidetään symbolina luonnonlakeja taistelemista vastaan, ja myöskin symbolina insinööritaidon idiotismille. Tuosta tornista tuli vahingossa maailmankuulu, ja vastoin oletuksia se ei ole niin hutera kuin jotkut luulevat, joten milloin Pisan kalteva torni tulee kaatumaan, vastaus on, ei vielä pitkään aikaan. Todennäköisesti ei edes meidän elinaikaan. Pakko varmuuden vuoksi koputtaa puuta. Mutta minkälaisia ajatuksia teissä herätti tämä aihe? Oletteko te käyneet paikan päällä katsomassa Pisan kaltevaa tornia? Oletteko te ylipäätään kiinnostunut tuosta tornista? Ja mitä te veikkaatte? Onko se tarkoituksella tehty kaltevaksi vai onko tämä vaan monen sattuman summa? Onko se teidän mielestä sen kaiken huomion arvoinen? Eipä mitään muuta. Me tullaan palaamaan seuraavassa videossa. Nähdään. Moi moi.